you remember that the first two nights of our lectures really made a unit. Muistattehan varmaan, että kaksi ensimmäistä luentoiltaa muodostivat kokonaisuuden. And we were talking about the despair of modern man and where it came from. Puhuimme modernin ihmisen toivottomuudesta ja sen lähteistä, sen alkusyystä. And on the first night we began to talk about the basis of modern despair in the area of science. Ensimmäisenä iltana aloitimme puhumalla modernin ihmisen toivottomuuden syystä alkaen luonnontieteiden piiristä. And we saw that science changed from the time that modern science began. Ja me saimme selville ja totesimme, että tiedekäsitys muuttui siitä alkaen, kun moderni tiede sai alkunsa. So when modern science began with Copernicus, Galileo, all the way up through Newton and Faraday, all these men had a certain thought. Ja kun moderni tiede alkoi sieltä Copernicuksesta ja Galileista, Newtonin ja Faradayn kautta, silloin uudet käsitykset olivat saaneet vallan. And that is, they all believed that the universe had been made by a reasonable God, and therefore it was possible to find out something about the universe by reason. He uskovat, että universum, maailmankaikkeus on järjellisen Jumalan käsien tuotetta, hänen luomakuntansa, ja sen takia myöskin tästä luomakunnasta voidaan saada järjellisellä tavalla tietoa. As Alfred North Whitehead, a non-Christian, has insisted, there never could have been a modern, never could have been the birth of science, except in this framework. Niin kuin Alfred North Whitehead on sanonut, ei koskaan olisi voinut tällaista tiedettä syntyäkään muuta kuin näin kristillisistä lähtökohdista käsin. And these men therefore believed in the uniformity of natural causes in an open system. Ja nämä miehet uskoivat näin ollen luonnollisten seuraavuuksien ketjuun avoimessa järjestelmässä. In other words, there was an orderly universe, but it was not just a cosmic machine. Toisin sanoen oli olemassa järjestystä omaava universumi, mutta se ei ollut kosminen kone vain ainoastaan. There was a machine portion of the universe, but God could work into this in miracle. Maailmankaikkeudessa oli koneellinen osa, mutta Jumala saattoi vaikuttaa siihen ihmeiden kautta. And man was not a part of this machine. Ja ihminen itse ei ollut osa tätä koneistoa. So man could affect the cause and effect portion of the universe as well. Niin, että ihminen saattoi vaikuttaa myöskin tähän koneelliseen osaan maailman kaikkeutta. And so their basic concept was the uniformity of natural causes in an open system. Siis tämä peruskäsite, luonnollisten seurauksien ketju avoimessa järjestelmässä. But at a certain point this changed. Mutta tietyssä vaiheessa tämä muuttui. And modern man believes now in a uniformity of natural causes in a closed system. Ja moderni ihminen uskoo nyt luonnollisten seuraavuuksien ketjun suljetussa järjestelmässä. But just does not mean that there is no God. Ja tämä ei merkitse vain sitä, että Jumala pelautuu ulos kuvasta. But that means that man has disappeared as well. Vaan se merkitsee myös sitä, että ihminenkin häviää. The morals only become some sort of social conditioning. Moraalista tulee ainoastaan jonkinlaista sosiaalista ehdollistamista. Sex or love only becomes sex. Rakkaus muuttuu vain seksiksi. Beauty really has no place. Kauneudelle ei jää sijaa. Man is only to be explained in some deterministic or behavioristic fashion. Ihminen voidaan selittää vain deterministisellä tai behavioristisella tavalla. So from the side of science, this is what has led to the despair of modern man. Tieteen taholta voidaan todeta tämä syyksi modernin ihmisen toivottomuuteen. And as I've pointed out, when the students cry out in the big universities of the world, we are being treated like machines. Ja kuten totesin, ylioppilaat maailman suurissa yliopistoissa julistavat ja huutavat, meitähän kohdellaan niin kuin koneita. This is not really surprising because after all, men really believe that man is only a machine. Ja tämä ei itse asiassa ole hämmästyttävää sen takia, että ihminen todella uskookin olevansa vain kone. And if man only believes that he is a machine, ja jos ihminen uskoo, että hän on vain kone, he is going to treat men like machines. Ja hän myöskin suhtautuu silloin ihmisiin niin kuin koneisiin. And this is the basis of despair on the side of science, this change. Ja tämä muutos, joka oli tapahtunut, on syynä siihen tieteen taholta tulevaan toivottomuuteen, modernin ihmisen toivottomuuteen. The change from the uniformity of natural causes in an open system to natural causes in a closed system. Muutos, joka on tapahtunut luonnollisten seuraavuuksien ketjusta avoimessa järjestelmässä
suljettuun järjestelmään. And then we considered the change in philosophy. Ja sitten me tarkastelimme muutosta, joka oli tapahtunut filosofiassa. We saw that the philosophers up to modern men believed in three points altogether. They all agreed on these three points. Ja totesimme, että filosofit moderneihin ajattelijoihin asti ovat olleet aina yhtä mieltä kolmesta asiasta. The philosophers who were not Christians were rationalists. Filosofit, jotka itse eivät olleet kristittyjä, olivat rationalisteja. That is, the man must begin from himself, gather enough particulars to make his own universals. Toisin sanoen, että ihmisen on lähdettävä liikkeelle itsestään, hänen on koottava riittävästi partikulaareja, tällaisia yksittäisilmiöitä, ja sitä kautta ne pyrittävä pääsemään universaalioihin yleisilmiöihin. And specifically not taking any information from outside of man, and specifically not taking any information from God. Ja torjuttava kaikki ihmisen ulkopuolelta tuleva tietoaines, ja erityisesti sellainen, jonka ajateltiin tulevan Jumalalta. But they were not only rationalists, but they believed in reason. Mutta he eivät olleet ainoastaan rationalisteja, vaan he uskoivat kuitenkin järjen pätevyyteen. The validity of reason. Järjen paikkansa pitävyyteen. And they believed that on the basis of rationalism, man beginning from himself plus reason. Ja he uskoivat, että rationalismin perusteella, jolloin ihminen lähtee itsestään liikkeelle ja uskoo järkeensä. The man could come to an optimistic answer. Ihminen voi päästä päätyä optimistiseen vastaukseen. With a unified field of knowledge, jolloin hänen tiedon kenttänsä on yhtenäinen. Giving an answer to all of knowledge and all of life. Niin että hän saa vastaukset kaikkeen tähän tietämykseen ja elämän kysymyksiinsä. And then the first night we discuss Jean-Jacques Rousseau, Immanuel Kant and Hegel. Ensimmäisenä iltana puhuimme myöskin Jean-Jacques Rousseausta, Immanuel Kantista ja Hegelistä. And we saw that with these men the philosophic thought began to change. Ja totesimme, että näiden miesten mukana filosofinen ajattelu alkoi muuttua. They began giving up the concept of a unified field of knowledge. He alkoivat luopua tällaisesta yhtenäisestä tiedon kentän käsitteestä. And with Hegel they gave up the hope of reason really giving an answer. Ja Hegelissä tapahtuu sitten se, että luovutaan toivosta järjen alueella saada vastausta. Then last night we talked of the next man, and that is Søren Kierkegaard. Eilisiltana puhuimme sitten seuraavasta henkilöstä, seuraavasta miehestä, Søren Kierkegaardista. And we saw that Søren Kierkegaard opened the doorway to modern man. Ja totesimme, että Søren Kierkegaard avasi ovet modernille ihmiselle. And he saw that on the basis of man's rationalism that and reason, he would come only to pessimism. Ja hän totesi, että ihminen järkensä perusteella voi päätyä vain pessimismiin. So he put forth the concept of let's try to have an optimism on the basis of none reason. Ja niinpä hän sitten päätyi siihen, että hän päätti suositella optimismia ei järjettömyyden pohjalta. And we saw that after Kierkegaard there was a complete dichotomy of thought. Ja totesimme, että Kierkegaardin jälkeen oli toteutunut täydellinen ajattelun dikotomia, kaksijakoisuus. That on the basis of reason, the man would only be the machine. Että järjensä perusteella ihminen jää ainoastaan koneeksi. And even the propositional language could only talk about machinery. Ainoastaan tämmöinen selviä käsitteitä omaava kieli voi puhua jotakin koneellisuista asioista. And we saw that after Kierkegaard there was no exchange here. Ja totesimme, että Kierkegaardin jälkeen ei minkäänlainen vuorovaikutus tämän rajan yli ollut mahdollinen. Anytime there was reason, there was pessimism. Aina jos lähdettiin liikkeelle järjestä päädyttiin pessimismiin. And up here in the area of values and any optimism, there was never any reason. Ja täällä arvojen ja jonkinlaisen optimismin alueella ei ollut enää minkäänlaista järjellisyyttä. And we went through the various things that modern man as the mystic has put up here. Ja me kuljimme läpi näiden eri vaiheiden, jossa me totesimme, millä tavalla moderni ihminen on pannut optimisminsa ja mystiikansa tänne yläpuolelle. And so we came around and at the end of last night we saw that modern man is in a despair from two sides. Ja totesimme eilisiltana, että moderni ihminen on ikään kuin kahdelta taholta toivottomuuden puristuksessa. On the basis of reason, he is only the machine. Järkensä perusteella hän jää vain pelkäksi koneeksi. And up here he has no categories. Ja täällä yläpuolella häneltä puuttuvat kaikki kategoriat. We pointed out, for example, with Antonioni's film Blow Up. Me otimme esille muun muassa Antonionin filmin Blow Up. And that is love without meaning, murder without guilt. Rakkaus ilman merkitystä, murha ilman syyllisyyttä. And in this emphasis there are no categories, either of moral categories or human categories. Näillä korostuksilla jäävät pois kaikki moraaliset ja kaikki inhimilliset kategoriat. But we saw that the filmmakers have gone further. Me totesimme myös, että filmintekijät ovat menneet vieläkin pitemmälle. For example, with Bergman's Hour of the Wolf. Esimerkiksi Bergmanin
Hour of the Wolf. With Fellini's Juliet of the Spirit. Yeah, Fellini's Juliet of the Spirit. They point out that there's also no categories to be sure of any difference between reality and fantasy. He osoittivat myöskin, että ei ole olemassa mitään kategorioita, joiden välillä voidaan, joiden avulla voitaisiin erottaa todellisuus fantasiasta, mielikuvituksesta. And then at the end of last night we talked to the practical meanings of what this will mean in the area of government and society. Ja eilisiltana lopuksi sitten puhuimme siitä niistä käytännöllisistä seurauksista, joihinka tältä pohjalta päädytään yhteiskunnan ja hallinnan alalla. So the first two nights were really a unit. Nämä kolme ensimmäistä iltaa muodostivat ikään kuin. Now these next four lectures are also a unit. Yhteyden, ja nyt nämä edessä olevat neljä iltaa muodostavat. And we will see why rationalistic man comes to the place where he comes. Ja nyt me yritämme saada selville sen, miksi rationalistinen ihminen päätyy siihen, mihin hänen täytyy päätyä. Why it must be so. Miksi asioiden täytyy mennä juuri näin. And tonight we will talk about the necessity of God's being there on the basis of metaphysics. Ja tänä iltana me puhumme siitä, miksi Jumalan olemassaolo on välttämättömyys metafyysisten perusteiden nojalla. Now by metaphysics we mean existence. Metafysiikalla me tarkoitamme olemassaoloa, existence. We mean being. Tarkoitamme olemista. That which exists. Sitä, mikä on olemassa. And then tomorrow night we'll talk about the necessity and the basis of morals. Huomisiltana me puhumme välttämättömyydestä moraalin alueella. And the last two nights we'll talk about epistemology. Ja kahtena viimeisenä iltana me puhumme epistemologiasta, tietoteoriasta. The problem of knowing. Tietämisen ongelmasta. Not only knowing abstract facts, but being able to know each other as human beings. Ei ainoastaan abstraktisten faktojen tietämisestä, vaan myöskin toistemme inhimillisten olentojen tuntemisesta. So on Friday night we'll talk about modern man's problem in the area of knowing. Perjantai-iltana me puhumme modernin ihmisen ongelmasta tietämiskysymyksessä. And Saturday night we'll talk about the Christian answer. Ja lauantai-iltana me puhumme kristillisestä vastauksesta tähän probleemaan. Now tonight we're talking about the problem of existence. Ja tänä iltana me puhumme eksistenssin ongelmasta. And this is the existence of man. Ja tämä on ihmisen eksistenssi. But the existence of man is no greater a problem than just the existence of anything. Ja, mutta ihmisen olemassaolo, eksistenssi, ei ole sen enempää ongelma kuin minkä tahansa olemassaolo. And Jean-Paul Sartre understands this very well. Jean-Paul Sartre ymmärtää tämän erittäin hyvin. And Jean-Paul Sartre said that the basic philosophic question is that something exists. Jean-Paul Sartre on sanonut, että pohjimmainen, perimmäinen filosofinen ongelma on se, että jotakin yleensä on olemassa. No philosophy, no system has the luxury of not dealing with the fact that something exists. Yhdelläkään ainoalla filosofilla ei ole sitä ylellisyyttä, että se voisi väistää tämän ongelman kohtaamisen, että yleensä jotakin on olemassa. Every philosophy, every system must explain that something exists and it explains with the complexity and the form which it now has. Jokaisen filosofian, jokaisen ajattelutahon täytyy selvitellä tätä kysymystä, että yleensä on olemassa jotakin ja että sellainen moninaisuus ja monimutkaisuus on olemassa kuin so therefore, although Jean-Paul Sartre has no answer. Ja vaikka Jean-Paul Sartre ei löydä mitään vastausta. He does very well in defining the problem. On hyvä kuitenkin, että hän määrittelee ongelman. How do you explain that something is there? Kuinka voidaan selittää, että jotain yleensä on? Now as we come to this, I would like to talk about two general things first. Kun tulemme tähän, haluaisin ensin puhua parista yleisestä asiasta. And actually these would bear on the area of morals and epistemology as well. Itse asiassa nämä asiat soveltuvat ja vaikuttavat myöskin moraalin ja epistemologian alueelle. The first thing to understand is that philosophy and religion really deal with the same questions. Itse asiassa täytyy todeta, että filosofia ja uskonto itse asiassa käsittelevät samoja asioita. The answers are different and they use a different terminology. Vastaukset ovat erilaiset ja erilaisia käsitteitä käytetään. But the basic questions are the same. Mutta peruskysymykset ovat samat. It's a question of existence. Kysymys olemassaolosta. Of morals. Moraalista. And of a sufficient knowing. Ja riittävästä tietämisestä. And on this basis this covers all of human thought. Ja tällä perustuksella tämä kysymys kattaa kaiken ihmillisen ajattelun. Now we must realize then that as we're talking about religion, we're not talking about something which is absolutely different than philosophy would deal with. Ja nyt meidän täytyy ymmärtää, että kun me puhumme uskonnosta, niin me emme puhu mistään, joka on ehdottomasti erilaista kuin mistä filosofia puhuu. And in reverse, philosophy cannot back away from these problems that they need the answers. Ja
toisinpäin ajateltuna filosofia ei voi väistää näitä kysymyksiä, mistä saataisiin tällaiset vastaukset. Now, the word philosophy really has two meanings. Sanalla filosofia itse asiassa on kaksi merkitystä. The first is the discipline that is studied in a university, an academic study of philosophy. Ensinnäkin tämä tieteen ala, tämä akateeminen filosofinen tiede. And this is a highly technical study, and very few people follow it in the world. Ja tämä on mitä suurimmassa määrin teknillinen tieteen tutkimus, tieteen ala, ja sangen harvat ihmiset maailmassa sille antautuvat. But the word philosophy has another meaning. Mutta sanalla filosofia on myöskin toinen merkitys. It means man's worldview. Se tarkoittaa ihmisen maailman katsomusta. And in this sense, every Christian is a every man is a philosopher. Ja tässä suhteessa joka ainut ihminen on filosofi. Everybody. Jokainen. Because everybody has a worldview. Koska kaikilla ihmisillä on maailmankatsomus. It's impossible to live without a worldview. On mahdotonta elää ilman elämänkatsomusta. And there's a kind of a Christian that despises the word philosophy. Jos olisi sellainen kristitty, joka halveksii maailman filosofiaa. But you must understand sana filosofia. But then they don't understand that every man is a philosopher. Silloin tämä ihminen ei ymmärrä, että jokainen ihminen on filosofi. So we must understand, therefore, I'm talking about philosophy not as a technical study as much as every man's having a worldview. Nyt puhun filosofista, en niinkään paljon tällaisena teknillisenä tutkimusalana kuin sellaisena filosofiana, jota jokainen harjoittaa. Now, what are the possible answers to the questions, to these big philosophic questions? Mitkä ovat ne mahdolliset vastaukset näihin filosofisiin ongelmiin? Existence. Olemassaolon eksistenssin ongelmaan, moraalin ongelmaan. And sufficient knowing. Riittävän tiedon ongelmaan. And tonight we'll talk about the existence. Ja tänä iltana puhumme eksistenssistä. Now, there are two big classes of answers. On olemassa kaksi suurta vastaus. Luokkaa, ikään kuin. And the first class of answer is that there is no answer. Ensimmäinen vastaus on tämä, ettei vastausta olekaan. Nobody would have given you this answer before modern man. Kukaan ihminen ei ole tätä vastausta antanut ennen kuin moderni ihminen sen antoi. This comes under the line of despair, as I drew it on the board the other night. Tämä tapahtuu sen toivottomuuden linjan alapuolella, jonka tässä eräänä iltana piirsin. You can think of the theater of the absurd, for example. Voitte ajatella esimerkiksi absurdia teatteria. But men before Rousseau and Kant and Hegel and Kierkegaard never would have given you this answer. Miehet ennen Rousseauta, Kanttia, Hegelia ja Kierkegaardia eivät koskaan olisi tällaista vastausta antaneet. This answer says that we live in a chaotic universe. Tämä vastaus ilmaisee ja sanoo, että me elämme kaoottisessa. A random universe. Sattumanvaraisessa. An irrational universe. Epäjärjellisessä. An absurd universe. Absurdissa universumissa. Now then, you hear this today. Me saamme kuulla tätä tänään. And we must say that if people could hold this consistently, it would be a very hard position as a Christian to argue against. Ja meidän täytyy sanoa, että jos ihmiset voisivat todella noudattaa tätä käytännössä, niin meidän olisi kristittyinä hyvin vaikea torjua ja väittää tätä vastaan. Everything is random. Kaikki on vain sattumanvaraista. But nobody lives this way. Mutta kukaan ihminen ei elä. And nobody can live this eikä way. Eikä kukaan ihminen voi elää. Theoretically, men hold this position. Teoreettisesti kyllä ihmiset pitäytyvät. But they never can hold it in practice. Mutta koskaan he eivät voi toteuttaa sitä käytännössä. Because it would have to be absolute chaos. Koska silloin täytyisi kaaoksen olla absoluuttinen kaaos. And the problem of holding the theory of absolute chaos is twofold. Ja tämä ongelma, tämmöisen absoluuttisen kaaoksen pitäytymisen ongelma on kaksinainen. First of all, the external universe is not a chaotic universe. Ensinnäkin ulkonaisesti havaittavissa oleva universumi ei ole kaoottinen universumi. I talked last night of John Cage's music. Puhuin eilisiltana John Cagen musiikista. And it was only noise. Ja se oli vain melua. Some modern painters paint as though they live in a chaotic universe. Jotkut modernit taiteilijat maalaavat ikään kuin he eläisivät kaoottisessa universumissa. But when you go down here to the airport and you look at the airplanes. Mutta kun menet tuonne lentoasemalle ja katselet lentokoneita. The Boeing 707. Boeing 707. It isn't a chaotic thing. Ei se ole mikään kaoottinen. It has beautiful lines. Siinä on kauniit viivat. Why? Miksi? Because it flies in the universe that exists. Siksi, että se lentää sellaisessa universumissa, joka on olemassa. And the universe that exists is not a disorderly universe. Ja se maailmankaikkeus, joka on olemassa, se ei ole järjestymätön, sekasortoinen universe. So the artist can paint as though it's a disorderly universe. Taiteilija voi kyllä sen kuvata ikään kuin se olisi sellainen. But when he builds his airplane, he has to build it differently or it won't fly. Mutta kun hän rakentaa lentokoneen, niin hänen täytyy rakentaa se toisella tavalla tai muuten se ei nouse ilmaan. So when we turn to the external universe, we find it's not a chaotic universe. Kun me tarkkailemme
tätä ulkonaisesti havaittavaa maailmankaikkeutta, me toteamme, että se ei ole kaoottinen universumi. The French filmmaker Godard showed this very well in one film. Ranskalainen filmin tekijä Godard osoittaa tämän selvästi eräs filmissä. It's a film called Pierre de Fou. Sen filmin nimi on Pierre de Fou. Pierre's crazy. Pierre on hullu. So he wants to show a crazy world. Hän haluaa näyttää maailman hulluuden. So in the film he has everybody going out through the windows instead of through the doors. Hänen filmissään ihmiset kulkevat ikkunoiden kautta eikä ovien kautta. But he didn't have them going out through the solid walls. Mutta hän ei pannut heidän kulkemaan seinien läpi. Because the external universe is not that way. Siksi, että ulkonainen universumi ei ole sellainen, että se kävisi päinsä. It's not a chaotic universe. Se ei ole kaoottinen universumi. Last night I spoke of Einstein and how Einstein spoke in the order in the universe. Eilistana puhun Einsteinista ja siitä, kuinka hän puhui järjestystä omaavasta universumista. So when men say it's a chaotic universe, a random universe. Kun ihmiset sanovat, että se on kaoottinen ja umpimähkäinen universumi. That there really is no answer. Että ei ole todella mitään vastausta. They have the first problem of the external universe that is not that way. Ensimmäinen ongelma tätä vastaan on puhumassa tämä ulkonaisesti havaittava universumi, joka ei ole kaoottinen. The second thing is that there are categories in men's minds. Ja toinen asia on se, että ihmisen tajunnassa on kategorioita. And the categories in men's minds are not disorderly either. Ja nämä kategoriat ihmisen tajunnassa eivät myöskään ole epäjärjestyksessä. You can think for example the work of Levi-Strauss, the French anthropologist. Ja voisimme ajatella tämän ranskalaisen antropologin Levi-Straussin töitä. And as this Levi-Strauss shows that men everywhere, no matter how primitive or how sophisticated, they all think the same way. Ja tämä ranskalainen antropologi osoittaa, että ihmiset kaikkialla, olivatpa he sitten primitiivisiä tai hyvin kulttuurin sisälle ajautuneita jo, niin he ajattelevat itse asiassa samoilla ajatuskaavioilla. Some of you know the work of Noam Chomsky. Jotkut teistä tuntevat tällaisen Noam Chomskyn. And Noam Chomsky says teaches that you can there's a basic grammar to all of language. Ja hän osoittaa, että kaikella kielellä on sellainen perustava peruskielioppillinen rakenteensa. Why? Miksi? Because there's categories in man's mind which are not disorderly. Ja siksi, että ihmisen tajunnassa on sellaisia kategorioita, jotka eivät ole epäjärjestyksessä. So in order to say when man says that there here is an answer that the answer is there is no answer. Ja kun ihmiset sanovat, että vastaus on se, että vastausta ei ole. He stopped both at the external universe and the categories of his own mind. Hän puhuu sekä ulkonaista universumia että oman mielensä kategorioita vastaan. These people hold this view, always hold it very selectively. Nämä ihmiset sangen valikoivasti pitäytyvät käytännössä tähän katsomukseen. I'm sitting down on the left bank of Paris. Siellä voi olla jossakin Pariisin joen varrella joku. And you're discussing with a student. Voit keskustella siellä jonkun opiskelijan kanssa. And he's arguing with you rationally. Ja hän järjellisesti väittelee sinun kanssasi. He's sure he can defeat you with rational argument. Hän voi rationaalisella argumentilla sinut kumota. And then suddenly he's losing. Sitten yhtäkkiä hän häviääkin. And then he suddenly starts talking about irrationality. Sitten hän alkaakin kohta puhua irrationaalisuudesta, ylijärjellisyydestä. Everybody who uses this argument uses it selectively. Ja kaikki, jotka käyttävät tätä argumenttia, käyttävät sitä sangen valikoivasti. They do not hold it for everything. He eivät pitäydy siihen kaikessa. They just bring it in when they're losing the argument. He ainoastaan tuovat sen esiin silloin, kun he ovat häviämässä. And this makes the argument, of course, to be completely suspect. Ja tämähän tekee tietenkin tällaisen väittelyn aivan epäilyksen alaiseksi. So therefore, the answer that there is no answer will not hold. Men cannot hold this position. Tämä vastaus, että vastausta ei ole, se ei voi pitää paikkansa, sillä ihmiset eivät voi siihen johdonmukaisesti pitäytyä. Those who hold this are always very selective in it. They always have pockets of rationality in the midst of their argument for irrationality. Ja nämä ihmiset eivät, jotka tätä puolustavat, eivät itse asiassa voi johdonmukaisesti puolustaa, sillä heillä on aina sellaisia pieniä rationaalisuuden kehiä, joihin he pitäytyvät tarpeen vaatiessa. So that's the first big class of answers. Tämä on ensimmäinen vastausryhmä. There are no answers. Vastauksia ei ole. And nobody lives this way. Eikä kukaan tällaista elämässä toteuta. The second class of answer. Toinen vastauksien ryhmä. And that is that there are answers. Että vastauksia on. There are answers that can be rationally and logically discussed. On vastauksia, joita voidaan rationaalisesti ja loogisesti, joista voidaan keskustella. That can be communicated to yourself in your own head. Jotka voit itsellesi ja oman tajuntaasi omaan päähäsi niin kuin selvittää. And can be discussed, communicated to others. Ja niistä voidaan keskustella, ne voidaan välittää myöskin toisille.
There are three such big answers, and that is all. Kolme tällaista suurta vastausryhmää voi tulla kysymyksiin. Now notice what we've done. Katsokaa, mihinkin olemme päätyneet. We said the two classes of answers. Kaksi vastausryhmää on. The first is there is no answer. Ensimmäinen on tämä, vastauksia ei ole. And we've seen that that does not fit what is either the external universe or the categories of the mind. Ja me olemme todenneet, että se ei voi pitää yhtä sen ulkonaisen todellisuuden kanssa, mikä on, eikä myöskään mielessä tajunnassa olevien kategorioiden kanssa. Now we're talking about the second class of answers. Nyt puhumme toisesta vastausryhmästä. There are answers. Vastauksia on. And I want to talk about three answers that theoretically could be given. Ja kolmesta vastauksesta nyt puhun, jotka voitaisiin antaa. And these three exhaust all human systems. Ja nämä kaikki kolme sisältävät kaikki inhimilliset systeemit. There may be much detail difference within these systems. Näiden systeemien puitteissa voi olla hyvin paljon tällaista yksityiskohdissa. But basically, all the systems fall within these, somewhere within these three. Mutta pohjimmiltaan kaikki mahdolliset järjestelmät ovat jossakin näiden kolmen puitteissa. All these systems relate to origins, where things came from. Kaikki nämä järjestelmät ovat jostakin suhteessa kysymykseen siitä, mistä kaikki on tullut, saanut alkunsa, mistä se on lähtenyt liikkeelle. And the first theoretical answer is that everything came out of nothing. Ensimmäinen teoreettinen vastaus on tämä, että kaikki on tullut tyhjästä. Remember John Paul Sartre's definition, the basic philosophic problem is that something exists. Muistattehan tämän Jean Paul Sartren esittämän ongelman, että perusfilosofinen ongelma on tämä, että jotain yleensä on olemassa. Now this first answer is that once there was nothing. Ensimmäinen vastaus on tämä, että on kerran ollut sellainen hetki, jolloin ei ole ollut mitään. But to hold this view, it has to be absolute nothing. Mutta tähän katsomukseen pitäytymiseksi täytyy olla niin, että silloin ei ole mitään, todella absoluuttisesti. It cannot be just the word nothing. Ei ainoastaan tämä sana. Ei mitään. It must be absolutely nothing. Vaan ehdottomasti ei mitään. It must be what I call nothing nothing. Se täytyy olla sitä, mille sanois, mistä käyttäisin tällaista ilmaisua. It nothing can't be nothing. Ei yhtään mitään, ei yhtään mitään. It cannot be something nothing. Se ei voi olla jotakin, ei mitään. And it cannot be nothing something. Eikä mitään, ei mitään jotakin. To hold this view, it's got to be nothing nothing. Jotta tähän voitaisiin katsoa, niin täytyy lähteä johdonmukaisesti siitä, että ei mitään, ei mitään ole. Now what would be nothing, nothing? Mikä olisi ei mitään, ei mitään? Let's pretend this blackboard was really clean. Ajatellaanpa, että tämä taulu olisi todella puhdas. And we draw a circle. Piirrämme tähän ympyrän. And everything there is within the circle. Ja kaikki, mitä yleensä voi missään olla, on tämän sisäpuolella, tämän ympyrän sisäpuolella. And there's nothing in the circle. Ja sen ympyrän sisäpuolella ei ole mitään. And then we take away the circle. Ja sitten otamme pois tämän ympyrän. That would be nothing, nothing. Ja se on nothing, nothing, ei mitään, ei mitään. So the argument that everything comes out of nothing has to be just so absolute. Niin, tämä ajatus, ei mitään, sen täytyy olla näin absoluuttinen, ei mitään. And I just want to say, well, this is a theoretical answer. Ja sanoisin, että tämä on teoreettinen vastaus. I've never heard it argued. En ole koskaan kuullut kenenkään puolustavan sitä. The ancients never argued it. Vanhoina aikoina ei tällaisia modern people do not argue puolustettu, ja modernit ihmisetkään eivät sitä. The east does not argue it. Itä ei puhu sen puolesta. The west does not argue it. Länsi ei myöskään puhu sen puolesta. Religious people don't argue it. Uskonnolliset ihmiset eivät sitä and puolusta. And secular people don't argue it. Sekulaariset ihmiset eivät puolusta sitä. Because it's unthinkable. Koska se on aivan, se ei ole ajateltavissa lainkaan. So that's answer number one. Tämä on vastaus numero yksi. Answer number two. Sitten vastaus numero kaksi. And this is the thing which most people hold. Ja tämä on katsomus, johonkaan useimmat ihmiset pitävät. That is most people in our generation. Useimmat ihmiset meidän aikanamme. And that is that everything there is. Ja se on tämä, että kaikki mitä on olemassa. Had an impersonal beginning. Kaikella sillä oli persoonaton alku. An impersonal beginning. Persoonaton alku. Now this either begins with mass, energy, motion. Or personal, or at the beginning with at this place, you would begin with either mass, energy, or motion. Ja tässä tilanteessa jouduttaisi lähtemään liikkeelle joko massasta, energiasta tai liikkeestä. You see, if you were going to begin with nothing, nothing. Jos lähdetään ei mitään tilanteesta. There would be no mass. Ei olisi mitään massaa. No motion. Ei mitään liikettä. No energy. Ei mitään energiaa. No personality. Ei persoonallisuutta. But beginning with the impersonal, mutta jos lähdetään persoonattomasta, there is no personal, ei ole mitään persoonallista, but it could be mass, motion, or energy. Mutta se voisi olla massaa, liikettä tai energiaa. Now it's just as much impersonal if it's energy as if it's mass. Se on aivan yhtä epäpersoonallista,
jos on alussa energia kuin jos olisi massa. In the last 10 or 15 years there have been certain people who have acted as though if you begin with energy instead of mass it's easier. 10-15 viimeksi kuluneen vuoden aikana on ollut sellaisia ihmisiä jotka ovat katsoneet että on helpompi ajatella sitä että aluksi on energiaa kuin että aluksi on massaa. Salvador Dali did this. Salvador Dali ajatteli näin. When he stopped being a surrealist painter and became a mystical painter. Ja kun hän lakkasi olemasta surrealistinen maalaaja ja hänestä tuli mystikko. But this is false thinking. Mutta tämä on valheellista ajattelua. Because energy is just as impersonal as is mass. Sillä energia on aivan yhtä epäpersonaalista kuin massakin. You don't solve anything by talking about original energy rather than original mass. Mikään ei ratkea silloin kun ruvetaan puhumaan alkuenergiasta kuin jos puhutaan alkumassasta. In each case it's the impersonal. Ja kummassakin tapauksessa on kysymys persoonattomasta. Now if you hold the impersonal beginning. Jos sinä pitäydyt persoonattomaan alkuun. Then eventually you must come to some form of reductionism. In your thinking. Ennemmin tai myöhemmin joudut päätymään jonkinlaiseen reduktionismiin ajattelussa. Either a reductionism in religion or philosophy, it does not matter. Joko uskonnollisessa tai filosofisessa suhteessa ei siitä ole sillä ole väliä. Or reductionism in science. Tai reduktionismiin tieteen alalla. So the second form of evolution that's been held among scientists has been reductionism. Tämä evoluution pitäytyminen tieteen harjoittajien piirissä on ollut tällaista reduktionismia. In other thing, everything from the stars to man must be reduced to something impersonal. Toisin sanoen kaikki mikä on olemassa aina alkaen tähdistä ja ihmisistä täytyy ikään kuin vähentää takautuvasti epäpersoonalliseen. Everything eventually must be reduced to the impersonal factor. Kaiken suhteen täytyy suorittaa vähentämistä niin kauan että tullaan epäpersoonalliseen alkulähtökohtaan. And in our modern forms of science everything is reduced then including man to the energy particle. Ja kaikki moderni tieteen alojen tulokset täytyy tällä tavalla redusoida aivan alkuun saakka. Now those who hold this position whether they hold it in the view of the east or the west have a great problem. Ja ne kaikki, jotka pitäytyvät tähän katsomukseen, olivatpä he sitten itämaisen tai länsimaisen ajattelun edustajia. And that is, if you begin with an impersonal, then what do the particulars mean? He joutuvat saman ongelman eteen, nimittäin tämän, että jos lähdetään epäpersonaalista liikkeelle, mitä merkitsevät partikulaarit, ne yksittäisilmiöt, joita me tapaamme maailmassa. And by the particulars we mean the individual parts of the whole. Näillä partikulaareilla me tarkoitamme kokonaisuuden yksilöosia. A drop of water is a particular. Vesipisara on partikulaari. But you as a man are a particular too. Mutta sinä ihmisen olet myös partikulaari. And if you begin with the impersonal, how do you find any meaning for any particular including man? Ja jos sinä lähdet liikkeelle epäpersonaalisesti, kuinka sinä voit löytää minkälaista sisältöä ja merkitystä näille partikulaareille ihminen mukaan luettuna. And nobody who has begun with an impersonal has ever given us a solution for that. Ja kukaan, joka on lähtenyt epäpersonaalista liikkeelle, ei ole vielä esittänyt vastausta tähän ongelmaan. Beginning with the impersonal, everything including man must be explained by the impersonal plus time plus chance. Jos lähdetään epäpersonaalisesta, niin kaikki on silloin selitettävä ennemmin tai myöhemmin tämän kaavion puitteissa, ihminen mukaan luettuna siis, että on olemassa epäpersonaalinen plus aika plus sattuma. Impersonal plus time plus chance. Persoonaton plus aika plus sattuma. And the last two nights I've spoken on the fact that no one has even given us a theory of how chance and time can change the impersonal to anything that would be personal with any meaning. Ja parina viime iltana olen puhunut siitä, kuinka kukaan ihminen ei ole, joka tätä on edustanut, näyttänyt meille ratkaisua siihen, miten voisi tästä kaaviosta päästä mihinkään, mikä on persoonallista. If you begin with the impersonal, jos lähdetään epäpersonaalisesta liikkeelle, eventually all personality means is increased complexity. Lopulta se, mitä persoonallisuus voi merkitä, on vain kasvanutta monimutkaisuutta. But nobody can show how you go from one to the other and have personality really be personality. Kukaan ei voi osoittaa sitä, millä tavalla tämmöinen persoonallisuuteen siirtyminen tapahtuu. Now often this is called pantheism. Usein tästä käytetään nimitystä panteismi. But the word pantheism is a semantic solution. Mutta tämä sana panteismi itse asiassa on semanttinen ratkaisu. It should be called pan everythingism. Ja sitä pitäisi nimittää kaikki kaikkeudeksi. And every time I'm in a discussion and somebody brings up pantheism, I always talk about pan everythingism. Ja jos joku keskustelussa minun kanssani käyttää ilmaisua panteismi, haluan
rupean hänen kanssaan käyttämään tätä ilmaisua kaikki kaikkeus. Because the word theism is a connotation word. Sen tähden, että sana teismi, joka on osa panteismia, se on konnotaatiosana. It seems to open the door for personality. Se näyttää siltä, että se ikään kuin avaa oven persoonalliselle. But using this word is really a linguistic trick. Mutta itse asiassa tämän ilmauksen käyttäminen on kielellinen trikki. And that's true whether it's the pantheism of the East. Se on totta, olipa sitten kysymys itäisestä panteismista. The new pantheism of the hippie. Hippien uudesta panteismista. Or the new pantheism of the new theology. Tai uuden teologian uudesta panteismista. They're always just solutions by words. Ne ovat kaikki vain ratkaisuja, jotka tapahtuvat kielellisellä alalla. You can think of Teilhard de Chardin. Niin, voit ajatella Teilhard de Chardinia. And he, for instance, tries to solve this. Hän esimerkiksi yrittää tätä ratkaista. But how does he do it? Mutta kuinka hän tämän tekee? He brings in words that nobody knows what they mean. Hän esittelee sanoja ja kukaan ei tiedä niiden merkitystä. I was lecturing in Dublin one night. Eräänä iltana luennoin Dublinissa. And I was talking to a Roman Catholic university. Ja puhuin siellä roomalaiskatolisessa yliopistossa. So I said that Teilhard de Chardin had failed. Ja sanon, että Teilhard de Chardin on epäonnistunut. And a number of the professors stood up and said, how do you show that? Joukko opettajia, professoreita nousi ylös ja sanovat, että osoitappa se. And I asked them, will you explain one word for me? And that is the word noosphere. Just repeat the word. Niin. Hän sanoi, että selittäkääpä yksi hänen käyttämänsä sana, ja se sana on noosphere. And these men just suddenly smiled and sat down. Nämä miehet vain siinä rupesivat hymyilemään ja istuutuivat. These are always semantic solutions. Nämä ovat aina semanttisia ratkaisuja. And the word pantheism is a semantic solution. Ja sana panteismi on semanttinen, kielellinen ratkaisu. It's only pan everythingism. Kysymyshän on kaikki kaikkeudesta. And as I say, that's just as true as the modern Western pantheisms or the Eastern pantheism. Ja niin kuin sanoin, se on aivan yhtä lailla sama asia koskee sekä itäistä että länsimaista panteismia. The new pantheism of the new kind of liberal theology. Myöskin tätä uuden tyyppisen liberaalisen teologian panteismia. The new pantheism of the progressive Roman Catholic theology. Uutta panteismia edistyksellisessä roomalaiskatolisessa teologiassa. It always ends up as pan everythingism. Kaikissa tapauksissa päädytään tähän kaikki kaikkeuteen. Reducing everything finally to the impersonal. Kaikki täytyy redusoida lopulta epäpersoonalliseen. And in modern science it is very much that way. Ja modernissa tieteessä sangen suuressa määrin tapahtuu juuri näin. Man is reduced to the energy particle. Ihminen redusoidaan vain energiaosaseksi. Now pan everythingism does give an answer. Kaikki kaikkeus antaa vastauksen. It gives an answer concerning the needed unity. Se antaa vastauksen tarvittavaan ykseyteen, yhteyden ongelmaan. But it gives no answer concerning the needed diversity. Mutta se ei anna minkäänlaista vastausta moninaisuuteen. Beginning with the word, beginning with any kind of pantheism, there is no significance to diversity. Lähdetäänpä minkälaista panteismista tahansa liikkeelle, niin aina jää tämä moninaisuuden ongelma. Or you can say the pantheism gives an answer to form. Tai voidaan sanoa näin, että panteismi antaa kyllä vastauksen muotoon. But it gives no answer to freedom. Mutta ei anna vastausta vapauskysymykseen. And let us notice that if in every form of pantheism, every form of beginning with the impersonal. Ja pankaamme merkille ja todetkaamme tämä, että kaikissa panteismin muodoissa lähdetään liikkeelle persoonattomasti. Morals as morals have no meaning. Moraalina ei ole minkäänlaista merkitystä. You have morals in name, but not in reality. Moraali on kyllä nimeltänsä moraali, mutta sillä ei ole mitään todellisuutta. In every form of pantheism. Kaikissa panteismin muodoissa. In every form of beginning with the impersonal. Kaikissa muodoissa, missä lähdetään liikkeelle epäpersoonallisesti. Eventually cruelty and non-cruelty are completely equal. Loppujen lopuksi julmuus ja ei-julmuus ovat täysin sama asia. Personality disappears. Persoonalliset elementit katoavat. Morals disappear. Moraali katoaa. I don't know if you know one of the myths of the Far East. Tiedän vaan, tunnetteko te paljon näitä kaukoidän myyttejä? It's a story of Vishnu, one of the personifications of God. Se on kertomus Vishnusta, joka on eräs Jumalan personifioituma. It's a beautiful myth. Se on hyvin kaunis myytti. And one of the most horrible ones I know anywhere in the world. Eräs kaikkein kauheimpia, mitä tunnen maailmassa. And it goes like this. Se on tällainen. Vishnu one day came down to the world. Eräänä päivänä Vishnu tuli maailmaan. And he saw a beautiful woman. Ja hän näki kauniin naisen. And he loved her. Ja hän rakastui. And he put his arms around her. Ja hän kietoi kätensä hänen ympärilleen.
And she disappeared. Silloin nainen katosi. And he was neuter. He was neuter, neuter. Neither, hän oli, no person, neither male nor female. Hän oli neutri, hän ei ollut mies eikä nainen. Pantheism always ends here. Panteismi päättyy aina tähän. It sounds beautiful. Kuulostaa kyllä kauniilta. But it's no answer. Ei se ole mikään vastaus. If you choose the beginning by the impersonal. Jos sinä valitset sen, että lähdet liikkeelle epäpersonaalisesti. Whether it's the impersonal, the pantheism of the East or modern scientific pantheism. Olipa sitten idän panteismista tai modernista tieteellisestä panteismista kysymys. Eventually personality disappears. Loppujen lopulta persona katoaa. And morals disappear. Moraalikin häviää. Therefore in the area of existence, the beginning with the impersonal gives us no answer. Sen tähden eksistenssin olemassaolon alalla liikkeelle lähdettäessä persoonattomasta ei päästä koskaan vastaukseen. All we're left with is language. Kaikki mitä meille jää on kieli. Words. Sanat. Words. Sanat. Words. Sanat. In the area of existence, beginning with the impersonal gives no answer. Selitys, olemassaolon selitys, joka alkaa persoonattomasta, ei anna minkäänlaista selitystä. That only leaves one more possibility. Jää ainoastaan yksi mahdollisuus jäljellä. Within the answer of the impersonal, there are many, many detailed possibilities. Ja tässä epäpersonaalisten ratkaisuyritysten alalla on hyvin paljon yksityiskohdissa erilaisia. But each one of them has the same problems that I've spoken of. Mutta kaikilla näillä on samat ongelmat, joista nyt olen puhunut. Now, the last possibility is beginning with a personal. Viimeinen mahdollisuus on se, että lähdetään liikkeelle persoonallisesti. A personal beginning. Persoonallisesta alusta. And as I say, with this we have exhausted the basic answers that man's system have ever given. Ja sanon, että kun tämän olemme käsitelleet kaikki mahdolliset vaihtoehdot. Now when we begin with this, that which is personal begins everything else. Ja kun tästä lähdemme, toteamme, että persoonallinen on aluksi, siitä kaikki alkaa. In this case, notice the man's aspirations of personality are not absurd. Ajatelkaa siis tässä, että ihmisen persoonallisuuteen kuuluvat tavoitteet eivät ole absurdeja. Man and his aspirations are not meaningless because they are not against what always has been. Tämän selityksen mukaan ihmisen toiveet ja tavoitteet eivät ole merkityksettömiä sen takia, että ne pitävät yhtä sen kanssa, mikä aina on ollut. They're what originally was there. Se mikä oli aluksi jo, niin se on siinä. They're what intrinsically is. Se mikä alun pitäen sellaisenaan on. In other words, man's and his aspiration is now in line with what has always been there. Toisin sanoen ihminen ja hänen tavoitteensa ja toiveensa ovat yhdensuuntaiset sen kanssa, mitä aina on jo ollut. Beginning with a personal beginning, you have an answer for existence. Persoonallisesta liikkeelle lähdettäessä on vastaus. And for the complexity of existence. Olemassaololle ja myöskin sen monimutkaisuudelle. You remember last night I talked about Murray Eden. Muistatko, kun eilen puhuin Murray Edenistä. A professor at MIT. Professorista Massachusettsin teknillisessä instituutissa. And he's one of the greatest experts in the world in the field of statistics. Hän on suurimpia asiantuntijoita tilastotieteen alalla maailmassa. And he has asked his computers, his high speed computers, for a number of years now a question. Ja hän on useiden vuosien ajan tällaisten nopeiden tehokkaiden tietokoneiden avulla työskennellyt eräiden kysymysten selvittämiseksi. And that is beginning with chaos. Ja se kysymys on tämä, jos lähdemme liikkeelle in any acceptable amount of years, up to 8 billion years, että käytetään aikaa miten paljon tahansa aina 8 biljoonaa vuoteen saakka. What possibility is there of the present complexity coming by chance? Mikä mahdollisuus on nykyisen moninaisuuden syntymiseen sattuman lähtökohdista? And the absolute is the answer is an absolute zero. Ja vastaus on ehdoton nolla. Statistically it is impossible. Tilastollisesti se on täysin mahdoton. Up to 8 billion years. 8 biljoona vuoden ajassa. Begin with a personal beginning. Jos lähdetään persoonallisesta alusta. And the complexity of what you find is not a surprise. Ja sitten todetaan tämä nykyisen tilanteen moninaisuus, se ei hämmästytä. And not only that, we do not only have an answer for the complexity of the universe. Ei ole ainoastaan niin, että tätä kautta me saamme vastauksen universumin moninaisuuteen. But the fact that man is really now different from non-man.
vaan myöskin siihen, että ihminen todella tälläkin hetkellä on erilainen kuin ei-ihminen. You remember the illustration I used of the universe? Muistattehan tätä kuvausta, jota käytiin universumista. And I said, supposing this room was the whole universe. Ja sanoin, että olettakaamme, että tämä huone, jossa olemme, on koko universumi. And it's filled with liquid. Ja se on täynnä nestettä. And there are fish swimming in the liquid. Ja täällä nesteessä ui kaloja. And the fish would be fulfilled by the universe. Ne kalat olisivat täynnä tätä universumia. Because the universe, because the fish can live in the liquid. Koska kalathan voivat nesteessä elää. But if they suddenly by chance develop lungs. Mutta jos he sattumalta kehittyisikin sitten keuhkot. They would not be higher. Eivät ne olisi ylempänä. They'd be lower. Vaan alempana. Because they would drown. Koska ne hukkuisivat. And if man has developed his aspirations in a universe that cannot fulfill him. Ja jos ihminen olisi kehittänyt itsessään nämä tavoitteet ja toiveet, joita hän ei voi kuitenkaan saada täyttymään. He is, as I said, he's lower than the grass upon the ground. Sanoisin, että hän on alempana kuin maan ruoho. Because his aspirations are contrary to what can be fulfilled. Sillä hänen toiveensa ja tavoitteensa ovat ristiriidassa sen kanssa, mikä voi saada täyttymyksensä. But if you begin with a personal beginning, it's just reversed. Mutta jos me lähdemme persoonallisesta alusta liikkeelle, niin asiat ovat tasan päinvastoin. Now man can have his aspirations. Ihminen voi pitää toiveensa ja tavoitteensa. And as it were, he can swim in the universe. Hän voi uida tässä universumissa. Because that which has always been his personal. Sillä se, mikä aina on ollut, on persoonallista. So his aspirations do not damn him. Sen tähden hänen tavoitteensa eivät kiroa häntä. Because they can be fulfilled. Koska ne voivat täyttyä. It makes a great deal of difference when we begin with a personal. On suuri ero silloin, jos lähdemme liikkeelle persoonallisesta alusta. Another illustration. Vielä kuva. If you came with me to the Alps. Jos tulisitte tuonne kanssani Alpeille. And we would see two valleys. Ja näkisimme, että siellä on kaksi laaksoa. And mountains between. Ja siinä on vuoriono välillä. And one valley has water. Toisessa laaksossa on vettä. And the other does not. Toisessa ei ole. And strangely enough, in the Alps, sometimes the mountains spring a leak. Ja sitten jossain tilanteessa käy niin, että siihen vuoren seinämään tulee vuoto. Now let's say the water begins to rise in the second valley. Ja vesi alkaa kohota myöskin toisessa laaksossa. If it comes to the same level as the first. Jos se tulee samalle tasolle kuin missä se on siinä ensimmäisessä. We would say perhaps the water is coming from the first valley. Me sanoisimme, että kenties on niin, että tuo vesi on peräisin toisesta laaksosta. But if it goes higher, 10 meters higher than the first water. Mutta jos se nouseekin 10 metriä korkeammalle kuin vesi toisessa laaksossa. Nobody in the whole world would say the water was coming from the first valley. Ei kukaan tässä maailmassa sanoisi, että se vesi on nyt tullut tuolta toisesta laaksosta. And if you begin with a personal beginning. Ja jos lähdetään persoonallisesta alusta. Man and his personal aspirations make meaning. Ihminen, jolla on persoonallisia tavoitteita, on mielekäs. But if you begin with an impersonal beginning. Mutta jos lähdet liikkeelle persoonattomasta alusta. It's completely irrational to say that man's personality can have any meaning. On täysin järjetöntä puhua siitä, että ihmisen persoonallisuudella voisi olla jotakin merkitystä. We're talking about the last answer, a personal beginning. Puhumme tästä viimeisestä vastausvaihtoehdosta, siitä, että on olemassa persoonallinen lähtökohta. And let me repeat, if you begin with anything less than a personal beginning. Ja toistan vielä, jos lähdet liikkeelle mistään vähemmästä kuin persoonallisesta. You finally must come to some form of reductionism. Sinun täytyy ennemmin tai myöhemmin päätyä johonkin reduktionismin vuoteen. In which the word personality. Jossa sana persoonallisuus. Is only the impersonal plus complexity. Merkitsee ainoastaan epäpersonaalista plus monimutkaisuutta. But once you consider personal beginning, everything changes. Mutta kun sinä lähdet liikkeelle persoonallisesta alusta, niin kaikki muuttuu. But now when we come to this place, we have another question. Mutta kun me tulemme tähän paikkaan, meillä on vielä uusi kysymys. And that is the question of God versus gods. Ja se on kysymys Jumala ja toisaalta jumalat. Why God rather than gods? Miksi mieluummin Jumala kuin jumalia? And the answer is simply that wherever men have believed in gods. Ja vastaus on siinä yksinkertaisesti, että missä sitten on ilmennytkin uskoa jumaliin. The gods have never been big enough. Jumalat eivät koskaan ole olleet riittävän suuria. You can think, for example, Plato. Voit ajatella esimerkiksi Platonia. And philosophy has never gotten beyond Plato. Ja filosofia ei koskaan ole päässyt Platonia kauemmaksi. And Plato saw the need of an absolute. Platon näki absoluutin välttämättömyyden. He put forth the concept of ideas or ideals. Hän esitteli tämän ideoiden tai ideaalien käsitteen. But when he tried to put these someplace. Mutta kun hän yritti sijoittaa näitä jonnekin. He had no place to put them. Hänellä ei ollut mitään paikkaa mihin hän. Because his gods were not big enough. Koska hänen jumalansa eivät olleet tarpeeksi suuret. So the whole system failed.
niin että koko hänen järjestelmänsä epäonnistui. Those of you who have studied Greek literature. No ne teistä, jotka olette lukeneet kreikkalaista kirjallisuutta. You will realize that the Greeks had a great problem concerning the fates. Te tajuatte, että kreikkalaisilla oli suuri ongelma, joka koski kohtaloita. They never knew whether to put the fates back of God. He eivät koskaan tienneet, panisivatko sijoittaisivatko kohtalot sinne jumalien selän taakse. Or whether the gods control the fates. Vai onko niin, että jumalat kontrolloivat ihmisten kohtaloja? Miksi? Because the gods were never big enough. Koska jumalat eivät koskaan ole tarpeeksi suuret. The Greek and the Roman gods were not big enough. Kreikkalaiset ja roomalaiset jumalat eivät ole riittävän suuret. The Germanic gods were not big enough. Germaaniset jumalat eivät riitä. And the gods of the Norsemen were not big enough either. Ja pohjoisten rotujen jumalat eivät ole riittävän suuret. The difficulty is that if we're going to have an answer of a personal beginning that is big enough. Ja ongelma on tämä, että jos me haluamme päästä tähän persoonalliseen vastaukseen, löytääksemme Jumalan, joka on tarpeeksi suuri. We need two things. Me tarvitsemme kaksi asiaa. We need a personal infinite God. Me tarvitsemme persoonallisen rajattoman Jumalan, äärettömän Jumalan. And a personal unity and diversity in God. Ja persoonallisen ykseyden ja moninaisuuden Jumalassa. First of all, you need an infinite personal God. Ensinnäkin tarvitaan ääretön persoonallinen Jumala. You need a personal beginning. Tarvitaan persoonallinen lähtökohta. But this personal beginning must be defined. Mutta tämä persoonallinen lähtökohta täytyy määritellä. We must realize that no word means so little as the word God. Meidän täytyy tajuta, että mikään sana ei merkitse niin vähän kuin sana Jumala. When a person says to me, I believe in God. Jos joku ihminen sanoo, että kyllä minä uskon Jumalaan. Often in a discussion I say, you haven't said anything, keep talking. Minä sanon keskustelussa hänelle, että ettehän te ole sanonut mitään, että jatkakaa nyt puhumista. Because the word God is just a symbol in a language. Koska sana Jumala on vain symboli, kielessä käytettävä symboli. And there's never been any symbol that has been used with such different and opposite meanings. Eikä ole koskaan ollut mitään käsitettä, jota olisi käytetty niin täysin vastakkaisilla ja erilaisilla sisällöllä kuin tätä käsitettä Jumala. So just using the word God is no answer. Siis toisin sanoen sanan Jumala käyttäminen. You have to put content in God, in the word God. Siihen täytyy saada sisältö tälle sanalle Jumala. What we need is the content in God that the Judeo-Christian tradition gives us. Me tarvitsemme sen sisällön sanalle Jumala, jonka juutalaiskristillinen uskonto antaa. Only the Judaistic Christian God gives us the two things we need. Ainoastaan juutalaiskristillinen Jumala antaa nämä kaksi asiaa, jotka välttämättä tarvitaan. Only the Judaistic Christian God, the God of the Bible, is both infinite and personal. Ainoastaan juutalaiskristillinen Jumala, Raamatun Jumala, on sekä ääretön että persoonallinen. Those of you who have studied my books know my little diagram. On joitakin teistä, jotka olette lukeneet minun kirjojani ja tunnette tämän pienen diagramman. If you've got the books in Escape from Reason, it's on page 26. Jos sinulla on kirja Escape from Reason, niin se on sivulla 26. The God Who Is There, page 93 and 94. Ja sitten kirjassa God Who Is There, 93 ja 94. Näillä so you have God. Täällä on Jumala. And he's the infinite personal God. Hän on ääretön persoonallinen Jumala. Now, on the sign of his infinity, the chaos is here, or the chasm is here. Tässä hänen äärettömyytensä alapuolella on tällainen kuilu. And you have man. Ja sen alapuolella on ihminen. And you have the animals. Eläimet. And you have the flowers. Kukkaset. And you have the purely machine portion of the universe, and I'll draw the hydrogen atom because that's so easy to draw. Ja sitten tämä pelkästään koneellisesti toimiva osa universumia, ja piirrän tähän tällaisen vetyatomin, koska se on niin hirveän helppo piirtää. Now then, here on the side of God's infinity, all these are separated totally from God. Täällä Jumalan rajat äärettömyyden puolella kaikki nämä piirretyt asiat ovat erossa Jumalasta. God is infinite. Jumala on rajaton. Everything else is finite. Kaikki muu on rajoitettu. God is independent. Jumala on riippumaton. Everything else has been created, so it's dependent. Kaikki muu on luotua ja se on riippuvaista. So the chasm is here. Ja siinä on kuilu juopa välillä. And man is separated from God just as much as the machine is separated. Ja tässä ihminen on erotettuna Jumalasta aivan yhtä paljon kuin konekin. But the Bible says man was made in God's own image. Mutta Raamattu sanoo, että ihminen luotu Jumalan omaksi kuvaksi. And on this side it's quite different. Tällä puolella asiat ovat aivan toisin. The chasm is here. Tämä kuilu onkin tällä kohdalla. And man's relationship is upward and not downward. Ja ihmisen suhde
perussuhde on ylöspäin eikä alaspäin. So man is a portion of the finite universe. Näin ihminen on osa rajoitettua universumia. But nevertheless he is different from non-man. Mutta hän on kuitenkin erilainen kuin ei-ihminen. Because he has been made in the image of God. Sillä hänet on luotu Jumalan kuvaksi. No other system has that. Ei millään, missään muussa järjestelmässä ole tätä. Only the Bible and the Old and the New Testament teaches. Ainoastaan Raamattu, Vanha ja Uusi testamentti opettaa tätä. Man is finite. Ihminen on rajoitettu. But man is personal. Mutta ihminen on persoonallinen. God is personal. Jumala on persoonallinen. And man has been made in the image of God. Ja ihminen on luotu Jumalan kuvaksi. Only God is infinite. Ainoastaan Jumala on ääretön. All else is finite including man. Kaikki muu on rajallista, rajoitettua, ihminen mukaan luettu. But there's an answer for the complexity of the universe and its existence. Mutta on olemassa vastaus universumin moninaisuudelle ja sen olemassaololle. And there is an answer for man's personality. Ja on olemassa vastaus myös ihmisen persoonallisuuteen. Christianity does not have the best answer. Kristinuskolla ei ole parasta vaihtoehtoa. It has the only answer that's ever been given. Sillä on ainoa vastaus, mitä koskaan on annettu. No other system has ever given an answer to this question. Mikään muu järjestelmä ole koskaan antanut tällaista vastausta. The same thing is true when we come to the fact that we need unity and diversity in God. Samaan me päädymme, kun me tajuamme sen, että Jumalassa täytyy olla moninaisuus ja ykseys. The only unity and diversity that is sufficient. Ainoa ykseys ja ainoastaan ykseys ja moninaisuus riittää. Is the unity and diversity of a personal God on the high order of Trinity. Se on tämä ykseys, joka on kolminaisuuden ykseydessä ja moninaisuudessa. Einstein brought everything together in the material universe into two headings. Einstein toi materiaalisen maailman olemassa olevat asiat kahden otsakkeen alla. Electromagnetism and gravity. Elektromagnetismi ja sitten painovoima. And he spent the rest of his life trying to find a unity between these. Ja hän yritti koko loppuelämänsä löytää yhteyttä näiden kahden välillä. And he never did, and it's not been done since. Eikä hän koskaan onnistunut, eikä muukaan sen jälkeen ole onnistunut. But if one could find a unity in the midst of the diversity of the material universe. Mutta jos sinä materiaalisessa universumissa löydät ykseyden ja moninaisuuden yhdessä, it would still be child's play. Se olisi silloinkin vielä vain lapsen leikki. Because it would not touch the problem of unity and diversity on the high order of personality. Sillä me emme vielä silloinkaan ole päässeet tähän persoonallisella tasolla tapahtuvan ykseyden ja moninaisuuden tasolla. In contrast to this, think of the church forefathers at the time of the Nicene Creed. Tähän verrattuna ajatelkaapa esi-isien työtä nikealaisen tunnustuksen aikaan. By that time the Greeks understood their problem of unity and diversity very well. Tuohon aikaan kreikkalaiset ymmärsivät tämän moninaisuuden ja ykseyden ongelman erittäin hyvin. And they saw they had no answer. Ja he näkivät, että heillä ei ole missään vastausta siihen. And then the Nicene Creed was formulated. Ja sitten muotoiltiin nikealainen uskon tunnustus. They did not invent the Trinity in order to have an answer. He eivät keksineet kolminaisuutta saadakseen vastauksen ongelmaan. But it suddenly dawned on them that believing what they knew was true from the Bible, they had the answer. Yhtäkkiä he oivalsivat sen, että se mikä on Raamatussa, se on jo valmiina siellä ja tässä on nyt vastaus. Three persons. Kolme persoonaa. One God. Yksi Jumala. Loving each other. Rakkaus, keskinäinen rakkaus. Having communication. Keskinäinen yhteys. Prior to creation. Ennen luomista jo. And suddenly our church fathers back there in the 4th century understood they had the answer. Ja yhtäkkiä siellä neljännellä vuosisadalla nämä esi-isämme tajusivat, tässä meillä on vastaus. But to have this answer you need a full Trinity. Ja mutta tässä on vastaus, me tarvitsemme koko kolminaisuuden. We cannot tone down the Trinity the way our liberal theologians do. Me emme voi repiä kolminaisuutta hajalle sillä tavalla kuin liberaali teologit tänä päivänä tekevät. What we need is a personal unity and diversity. Me tarvitsemme persoonallisen ykseyden ja moninaisuuden. And it's exactly what we're given in Judaistic Christianity. Juuri tässä tämän me täsmälleen saamme juutalaiskristillisen uskon pohjalta. In the problem of the infinite and the personal. Äärettömän ja persoonallisuuden ongelma. As I said that it is not Christianity has the best answer. Niin kuin sanoin, ei ole niin, että kristinuskolla on paras vaihtoehto. It has the only answer. Vaan sillä on ainoa vastaus. And in the area of the necessity of unity and diversity on a personal level. Ja ainoa vastaus, ja se vastaus tulee tällä ykseyden ja moninaisuuden tasolla persoonallisessa. It again is not that Christianity has the best answer. Ei ole siis niin, että kristinuskolla on paras. It again is the only answer. Sillä se on ainoa vastaus. It's this answer or man has no answer. Jos tätä vastausta ei ole, ihmisillä ei ole mitään vastausta. Every time I am in a discussion.
Aina kun minä keskustelen. And somebody says, but don't you have an intellectual problem, your problem with the Trinity? Ja joku sanoo, että eikö sinulla ole älyllisiä ongelmia kolminaisuuden suhteen. I always say you haven't thought far enough. Minä sanoin, minä en ole ajatellut tarpeeksi kauas. It's because of the Trinity whether we have the answer. Se onhan nimittäin niin, että koska kolminaisuus on, niin sen takia meillä on vastaus. And every philosophy has this problem. Ja joka ainoassa filosofiassa on tämä ongelma. In the terms of unity and diversity. Tässä tämä ongelma, ykseyden ja moninaisuuden ongelma. And they have no answer. Ja vastaus puuttuu. It's Christianity that has the answer. Kristinuskolla on tämä vastaus. It's not that the Trinity is an intellectual difficulty. Ei ole niin, että kolminaisuus muodostaisi älyllisen ongelman. It's on this level that we have the only answer that men have ever had. Päinvastoin, juuri tällä tasolla saadaan ainoa vastaus, minkä ihminen voi koskaan saada. So notice the philosophy and religion really are dealing with the same questions. Niin, huomatkaa, että filosofia ja uskonto itse asiassa koskettelevat samoja kysymyksiä. And in the area of existence. Ja olemassaolon alalla. The area of being. Olemisen alalla. It's a Christian answer and nothing. Kristillinen vastaus tai ei yhtään mitään. But if we're going to have this answer, it has to be the full biblical Christianity. Mutta jos me tämän vastauksen aiomme omistaa ja saada, me tarvitsemme täyden raamatullisen kristinuskon. It cannot be the pantheism of the East. Se ei voi olla idän panteismi. And it cannot be the modern liberal theology. Se ei voi myöskään olla modernin liberaaliteologia. Which is also pantheistic. Joka myöskin on panteistista. We must not reduce Christianity to merely Kierkegaard's upper story leaf. Me emme saa rajoittaa ja vähentää, supistaa kristinuskoa vain tuollaiseen kirkkokodilaiseen yläkerroksen alueeseen. We need the full biblical answer. Me tarvitsemme täyden raamatullisen vastauksen. To have the answer to existence. Vastauksen eksistenssiin. But with this we have the answer to existence. Mutta meillä on vastaus tähän eksistenssiin. The infinite personal God who is there. Ääretön persoonallinen Jumala, joka on olemassa. On the high level of Trinity. Persoonallisuuden korkealla tasolla. And a God who has not been silent. Jumala, joka ei ole vaiennut, but has spoken to us, vaan on puhunut meille. This is what we need. Tätä me tarvitsemme. And that's what we have in biblical Christianity. Ja tämä meillä on raamatullisessa kristinuskossa. And in conclusion, I'd say one more sentence. Ja lopuksi sanoisin vielä yhden lauseen. At the point of existence. Tässä kysymyksessä eksistenssistä. General revelation and special revelation speak with one voice. Yleinen ilmoitus ja erityinen ilmoitus puhuvat samaa yhteen ääneen. The universe that exists. Universumi, joka on olemassa. A man who exists. Ihminen, joka on olemassa. On the side of general revelation. Yleisen ilmoituksen taholla. And the Bible. Ja Raamatun taholla. As a special revelation. Erityisenä ilmoituksena. They both teach one thing. Ne molemmat opettavat samaa asiaa. It's not only a biblical necessity. Se ei ole vain raamatullinen välttämättömyys. It's a philosophic necessity. Vaan se on filosofinen välttämättömyys. In the area of existence. Olemassaolon kysymyksen edessä. That the biblical God really exists. Että Raamatun Jumala todella on olemassa. The universe speaks of this just as much as the Bible. Universum puhuu siitä aivan yhtä paljon kuin Raamattukin. Don't forget the discussion with Udo Middell. Älkää unohtako keskustelua, jossa Udo Middellman on mukana.